on karjalaisen Teemu, sairaanhoitaja Kuopion kaupungilta. Työskentelen tuossa kotihoidon yhteyspisteellä sekä kotisairaalassa. Kotihoidon yhteyspiste on tämmöinen koordinaatiokeskus niin sanotusti, jonne erilaiset sidosryhmät soittelee. Esimerkiksi tuolta erikoissairaanhoidosta. Ja usein nämä liittyy sitten kotiin vietävien palveluiden järjestämiseen. No, tilannekuva auttaa kotisairaalaa siinä mielessä, että sieltä voidaan nähdä esimerkiksi asiakkaan varattuja aikoja tuonne erikoissairaanhoidon puolelle, esimerkiksi röntgenaikoja tai ultraäänitutkimuksiin tai johonkin muuhun. Ja lisäksi sitten laboratoriovastaukset, jotka on erikoissairaanhoidossa niin kuin ihan omaansa, ne ei näy yleensä meillä, niin niitä voidaan sitten käyttää tämän tilannekuvan kautta. Minä olen Ulla Kähkönen, työskentelen Kuopion kaupungin turvapalvelussa ja vastaan siellä näihin kaupungin turvahälytyksiin, mitä asiakkaalla on turvapuhelimet. Tilannekuvaa olen käyttänyt noin puolisen vuotta, mitä se on ollut niin kuin käytössä tässä. Ja se on niin kuin kehittynyt eteenpäin huomattavasti ja on tullut toimivammaksi. Kunhan tilannekuvaa kokoaa niin eri järjestelmistä asiakkaan potilaan tiedot. Ja sieltä tulee hyvin selkeästi esille nämä osiot, joissa on niin kuin diagnoosit, riskitiedot, tapahtumat. Ja yksi, mistä minä nyt uutena sitten olen ihastunut myös tähän aikajanaan, josta näkee selkeästi, miten asiakas on missäkin käynyt tai mitä tapahtumaa hänellä on ollut. Että näen, että ne osiot on selkeät ja se aikajana siellä hyvä. Kun saadaan vielä lisää niitä punasuostumuksia, niin sittenhän tämä on niin kuin vielä laajempi, kun tulee sosiaalipuoli ja terveyspuoli näkyviin. Tilannekuvasta oli hyötyä sellaisessa tapauksessa, kun hoitaja meni arvioimaan asiakkaan vointia ja hänellä oli jotain tämmöisiä epäselviä kipuja ja sitten osasin kertoa sieltä näin osiosta, että asiakkaalla oli leikattu lonkka hiljan, että tämä oli niin kuin vähän aikaa sitten, että osasi sitä arvioida ja ne tuli hyvin esille sieltä. Minä olen Tuija Jussila. Minä työskentelen sairaanhoitajana tuossa KYSin päivystyspoliklinikalla. Eli minun tehtäviin siihen kuuluu kaikki sairaanhoitajat tehtävät, pääasiassa siis hoitotyötä. Ja toimin myös sitten tuossa hoidon tarpeen arvioinnissa. Ja tässä UNAA tilannekuvaa projektissa minä mielestäni olen ollut melkein siitä lähtien, kun KYSin päivystys siihen mukaan lähti, että voisiko olla joku parisen vuotta nytten. Ja nythän me ollaan sitten semmoisella pienellä porukalla tuossa hoidon tarpeen arvioinnissa niin testattu, eli pilotoitu sitä tilannekuvan toimivuutta semmoisen ehkä 3-4 kuukautta. Eli tämä tilannekuvahan on siitä sitten todella loistava, että minä niin kuin yhdellä silmäyksellä saan ensinnäkin toki sen meidän, mitä meidän Operon tai Miranda tietää ja sitten mitä Pegasus, jota käytetään tuolla kaupungilla ja tässä lähiympäristössä, niin näissä terveyskeskuksissa. Ja siitä näkyy myös ensihoidon kirjaukset. Ja sitten jos potilas on antanut vielä sen sosiaalipuolelta sen unasuostumuksen, niin sitten nähdään myös esimerkiksi kotihoidon tiedot. Ja ne kun näkee siinä niin nopeasti ja äkkiä, niin siitä on ihan hirveän paljon hyötyä ihan esimerkiksi semmoiseen, että jos sä näet, että asiakas tai kansalainen on juuri tämän saman asian takia käynyt esimerkiksi terveyskeskuksessa, niin sitten ehkä se onkin se tilanne toinen, että voi harkita ja opastaa, ohjata hänet sitten sinne hoidon piiriin, mistä hän eniten hyötyy.